silmät auki, korvat auki, ruumis valppaana. Antaa tulla. Uusi kausi, uudet kujet. Tästä se alkaa. Laulu rakkaudelle on ohjelma, jossa koko kansan tähdet yllätetään totaalisesti. Olet sydämellisesti tervetullut mukaan. Mä en tiedä, kun mun isoisä on. 5 minuuttia aikaa jäljellä. MTV:n uutisankkurit ovat luotsanneet suomalaisia oikean tiedon ääreen jo kohta 40 vuotta. 10 uutisten aika, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. MTV Uutiset. Ankkurisi maailmaa. Nyt mä oon kyllä ihan puulla päähän lyönyt.